kentälle, suuri paikkaa neloskenttää jäälle, ja se on vielä kentällä, Armio on vielä kentällä, kun Pesonen kurvailee siellä, ja kurvailee jälleen aivan vapaaseen paikkaan, ja kyllä lentää, Suomen peli, Hannes Myöninen saa siinä paikan ja iskee kiekon reppuun, ja kun on 7-6 ottanut toista erää jäljellä, niin Suomi johtaa jo 4-0, ja kyllä oli näyttävä hieno maali jälleen, ja miksi Vallu painaa kiekon maaliin, ja tekee turnauksen ensimmäisen maalinsa. Ja neljäs tehopinna Björniselle ja loistava esityö siinä jälleen tähän maaliin. Tuli Suomi tehnyt hienoja maaleja. Tanska on kyllä nyt aivan puuduksissaan.